Nyt on öljypohja irti. Ei saa tuoneen päässä tyhjennettyä tuo reijän kautta. Vittu tuo tiivistö on paskas. Siellähän ne näkyy. Tietääkö joku mikä helvetti tuo poiju? Vai onko se se missä se hydrauliikka imee, kun tuota voi liikuttaa ylös alas? Ja siinä on nämä vähän se paskaa tuossa retiinassa. Pois puhista. Tämmönen vääntävä. Ei tää nyt vaan irrottaa. Vittu täällä kameralla on huono tähän. Tuo pultti, ei kun mutteri, ja sitten vielä tuosta mutteri, ja sitten pitäisi aina... Ei nuo, kun nuohan on vittu kampiakselle pitääkin, se on... Nuo pultit, auki. Sitten pitäisi lähteä aina mäntää kampineen irti. En tiedä. Pitää kahtoa, että minkälaiset ne liukulaakirit on nuissa, että... Käykö ihan vakion kokoinen vai pitää ostaa? Liikkuko? Tajuu! Mä nyt pian kun on neuvottu, niin kaikki pidetään järjestyksessä, että menee alkuperäisille paikoille. Niin... Tätä, mulla on muuten tästä lampustakin video. Vähän tehokas LED-lamppu pitäisi löytyä. Ai. Kyllä kiiltä. Ei sen kummempia. Mäpä kokeilen tästä, että jos mä saisin näitä mäntirtoja. Tai juu. Voisin mä kyllä näyttää se, että miltä se näyttää, kun tuota pyörittää tuota kamettaa. Näitä alan puolelta. Voi vittu. Linssissä on kaikennäköistä paskaa. Pysyisikö tää tuossa? Jos se siinä näkyis. Eipä se tuon kummemmalta näytä. Kampiakseli pyöri. Juu. Tiedät, pitääkö tuo vielä ottaa irti ja kahtua, että onko siellä takana. En tiedä. Ei siellä takana. Mun käsitteekseni on muuta kuin se... Onko se nyt nokka-akselisen nimi? Joka liikuttaa noita venttiilin nostimia. Juu. Purkuhomma edistyy. Onko se kolojausta vai? Mitä se on, kun rikotaan koko homma paskaksi? No se on varmaan rikkomissa sitten. Katsotaan. Nyt kun mä saan vielä nuo männät pois, niin sen jälkeen olisi vielä sylinteriputkien repiiminen vittu. Ja... sitten sitä vasta korjaukseksi ruvetaan. Sitten vaan sama homma käänteisesti. Sylinteriputket, männät, liukulaakerit. Kansipahavi. Ja sanokaapa, kannattaako, eihän ne venttiilit nyt paljon ole, mutta mä tiedän näitä venttiileitä, mä en tiedä rupeeko mä vaihteita, kun niin se ei ole yhtään kulumaa missään näistä sivut tai niin kuin, niin se on se ohojuri ihan hyvässä kunnossa ja sitten nää pakoventtiili on ihan hyvässä kunnossa. Mä hivon nuo venttiilit kuitenkin joka tapauksessa, mutta niin kuin tämäkin. Nää on syöpynyt. Mutta tuo silti näyttää, että se jää vielä ihan tiiviiksi tuo vaan öljyä tuo tippa. Että se jäisi niinku ihan tiiviiksi. Mutta jousot mä vaihan nuo ihan semmoista mössyä nykyään. Ei nää enää mitään pidä. Niin, kun joku sanoo, että numeroja näiden järjestössä, niin tarkoitatko tätä suutin koneistua vai kun mä... En tätä suutin kodeistua siis vaihda, että mä vaihan vaan tää kärjen tää suuttimen ihteeseen, että se on vähän tuostakin nämä murtunut.
Mutta onko sillä mitään vedettä, laittaako tähän tuohon vai tonne vai tonne? Kai se yhtä tiivistuu. En minä tee heittää aurinkaa tuohon väliin perkeleen, että se tulee tuolta vasta. Tie voisi vaikka toimiakin. On näitä ennenkin kyllä otettu irti, kun tuossa näkyy ankarat jäljet. Juu. Niin joo. Viimeinen eilinen koneremontti tässä on tehty 60-luvulla. On se varmaan jo aikakin. Ei kai muuta sitten. Kahto sitten kuvaa, jos saa ensimmäisen mennään irti aloittaa. Tää ei tää tonne päin.